Moikka! Mä oon Johanna ja oon ollut Kairacross-kisoissa ihan niiden alusta asti. Liittotrailsi Antti ja Sauli treenaamassa kovasti kesä Kairacross Cupia varten. Antti, mikä on parasta Kairacrossissa? Kyllä mä sanoisin, että luonnossa liikkuminen ja sitten jos tykkäät suunnistaa, niin kyllähän tuommoinen backraft-melonta niin mahdollistaa tosi monipuoliset ja mielenkiintoiset reittivalinnat. Kairacrossissa ihan parasta on tietysti luonto, käydä aivan upeissa paikoissa, kaikki ne auringonlaskut ja nousut ja sit sä oot siellä melkein iteksessä siellä keskellä ei mitään, niin se on ihan aivan huikeeta. Semmoisille, ketkä haluaa haastaa itseään, ketkä tosiaan pitää tykätä suunnistamisesta ja pitää tykätä luonnosliikkumisesta, mutta jos nämä matchaa, niin nämä on ihan mielettömiä elämyksiä, mitä tässä pääsee kokeilemaan, mitä tämmöisiä pääse kokemaan missään muualla. Kairacrosseja voin suositella oikeastaan kenelle vaan. Kaikki jaksaa kyllä liikkua eteenpäin, se on aina vaan sitä vauhdista kiinni. Mutta tietenkin kannattaa vähän osata suunnistaa, se auttaa ja sitten vähän retkeilytaitoja, niin kyllä selviää. Kerrohan meidän paras muisto näistä hommista. No niitä on paljon, mutta jos joku pitää valita, niin ehkä 3 vuotta sitten Vätsärissa niin melottiin keskellä yötä Peilityinen Suolisvuonon yli Inarinjärveen pitkin ja siellä hienosti sumu liikkuu, se on jäänyt jotenkin hienosti mieleen. Ihan ensimmäisessä kisassa oltiin siellä Roivasen kurussa, joka on aivan uskomaton paikka. Saamelaisten pyhä paikka ja sitä kutsutaan katedraaliksi. Ja me oltiin siellä silloin juhannusyönä ja aurinko just paistoi sinne. Se oli joku ihan maaginen hetki silloin. Nähdään kesällä Lapissa. Kairacross-tapahtumat on tosi hienoja ja oikeastaan semmoinen fiilis tulee aina, että kaikki on voittajia, ketkä on vaan lähtöviivalla.